eritettiin se paperiin. Se on ambiente vai? Ambiente, joo. Ambiente, joo. Se lähti siitä, että helkkari hienot koneet siellä tehtävä, niin ne teki hirveän hyvää, hienoa jälkeä. Ja mä ajattelin, että tämä on liian kaunista. Ja täytyy tämä homma saada vähän elämää. Ja sitten me tehtiin sellainen putki, jonka tuli reikiä ja pantiin sinne lautasien sekaan. Ja sitten väriä laskettiin sinne ja sitten me pantiin masina pyörimään. Ja sitten tällä vehkeellä maalattiin koko aika siitä.